No niin, ystävät. Kello näyttää vähän yli, mutta mun uuri näyttää nyt tasan 19.00. Ja se on hyvä aloittaa kokous silloin, kun on sanottu, koska muuten tämä kokous alkaisi valheella. Eikö niin? Kyllä. Moi. Joo. Oikein Jeesuksen nimessä on tervetullut tähän ilosanoman iltaan. Ja nimensä mukaisesti täällä halutaan kertoa ihmiselle ilosanomaa Jeesuksesta. Amen. Maailmalla on tänään tosi paljon surullisia uutisia, negatiivisia, ahdistavia uutisia, mutta meillä on iloisia uutisia Jeesuksesta. Jeesus voi sut tänään vapauttaa, pelastaa. Hän voi antaa sulle kaikki sun synnit anteeksi. Hän haluaa antaa sulle aivan uuden elämän, uskovan ihmisen elämän, Jeesuksen oman Jumalan lapsen elämän. Ja se on valtavaa. Tänään me tullaan kuulemaan todistuksia siitä, miten ihmiset on tullut uskoa Jeesukseen ja hyviä hengellisiä lauluja. Ja sitten Toni Redman julistaa meille lopussa evankeliumia Jeesuksesta. Amen. Tässä kohtaa kokousta, ystävä, pyydän sinua, että laita tämä matkapuhelin vähintäänkin lentokonepilaan. Jos haluat oikein, että sun kokous menee pilalle, etkä saa mitään, niin räplää vähän Facebookia. Laita viestiä tulevien viikon asioista ja katso vähän kalenteria. Näin varmistat sen, että et saa mitään tästä kokouksesta. Mutta jos haluat, että Herra voi sulle puhua ja tämä on väkevä kokous sunkin kohdalla, niin ole yhdessä paikassa yhdellä kertaa ja laita tämä vaikka pois päälle. Tämä on sun ilta. Jumala haluaa puhua sulle. Ja se onnistuu huomattavasti paljon paremmin, kun me ei olla tämän laitteen kautta 4-5 eri paikassa samaan aikaan. Eks niin? Amen. Kiitos Jeesus, me ollaan saatu tulla tähän ilosanoma-iltaan. Siunaa ystävät täällä, kaikki jotka on tänne tullut Herra, ja me kiitetään sua Jeesus sun hyvyydestä, sun rakkaudesta, sun uskollisuudesta. Me kiitetään sua Jeesus sun sanasta, Raamatusta, joka on vakaa ja pysyvä, iankaikkinen. Ja se on totuus. Ja kiitos, me saadaan tänään kuulla tästä sanasta, tämän sanan tiestä, miten sä oot pelastanut eri ihmisiä. On saanut tulla uskoa Jeesus. Kiitos tästä kokouksesta, tästä illasta. Siunaa meitä ihan jokasta. Amen. Amen. Otetaan lauluryhmän johdolla kaksi laulua tähän alkuun. Näin. Laulun sanat ilmestyy tänne ja uskovaiset laulaa suut auki. Se on kiva laulu vetäjille, kun me osallistumme, eiks niin? Tänään meidän lauluryhmä on kriplaantunut tai kriplaantunut ainakin, että tosi kiva juttu. Ja hienoa, että just sinä olet tullut tänne paikalle. Vähän omaan tuon semmoisesta. Aleluya, aleluya, aleluya.
Ja ensimmäinen todistus on Elsa, saa kertoa mitä hän on tullut uskoon. Sitten otetaan yksi laulu. Onpas mahtavia laulua, meillä on mahtava Jumala tänäkin iltana. Kiva kaikille, että olette tulleet tänään paikalle. Mun nimi on Elsa, mä oon 30-vuotias, 3 lapsen äiti ja 1 miehen vaimo. Mä oon syntynyt uskovaiseen perheeseen, uskovaiseen kodin lapseksi ja oon saanut 6-vuotiaana pyhäkoulussa, korpiako Elina siunasi mut uskon tielle ja 6-vuotiaana ja sain kulkea 10 vuotta taivastietä ensin siinä 16-vuotiaaksi asti ja sitten mä päätin, että mäpä kokeilen mitä maailma antaa ja päätin ruveta seurustelemaan ei-uskovan pojan kanssa ja lähteä vähän kokeilemaan miltä alkoholi maistuu ja muuta semmoista. No sit siinä kului kuitenkin vuosia ja me mentiin naimisiin ja sitten jonkun aikaa oltiin sitten mietitty, että haluttaisiin lapsia ja siinä vuodet oli vierinyt ja sitten tuli 3 vuotta täyteen semmoista tahatonta lapsettomuutta ja sitten mä olin koulussa tai oikeastaan koulusta matkalla kotiin bussissa ja mä aika spontaanisti sit rupesin siinä itkemään ja hyvä maalu. Sähkön hinta kallistuu, täytyy vähän säästää jossain. Tosiaan bussissa romahdin ihan spontaanisti itkemään ja siinä kohtaa voi kyllä koittaa puhua kovempaakin sitten. Puhua kovempaa. Joo. Kovempaa. Ei toimi. No niin, välillä toimi, välillä ei, mä jatkaa silti. Joo. Tosiaan bussissa romahdin ihan spontaanisti koulusta kotimatkalla ollessani ihan itkemään ja siinä tuli ihan yhtä spontaanisti semmoinen avoin kauppakirja, avoin sopimuskirja Jeesukselle, että jos se Jeesus oot, annat meille lapsen, niin mä annan sulle mun elämäni kokonaan. Ja siihen vastauksen sopimukseen sitten taivaallisella mustajalla kirjoitettiin Jeesus. Ja siihen tuli vielä taivaallinen leima päälle, lyötiin päälle ja 9 kuukauden kuluttua saatiin sitten pieni Aara-tyttö meille. Ja hän syntyi ihan sillä, että en tavallaan voinut sit mitään enää sanoa, kun mä koko raskauden ja pelkäsin, että mä menetän hänet tai sit jotain tapahtuu ja sit hän on kehitysvammainen tai jotain. Sitten kun hän oli ihan täydellinen tyttö ja mä ajattelin, että mun on lunastettava tämä lupaus ja hän oli muutaman kuukauden ikäinen, kun mä sit polvistuin kotona sängyn vierelle, vai en muista istuinko, mutta avasin Raamatun ja siitä tuli semmoinen peukalopaikka, että sillä siksi minä nostin sinut esiin, että näyttäisin sinussa voimani. Ja sain siinä tilanteessa antaa uudestaan elämäni Jeesukselle ja sitä tietä on saanut kulkea nyt siitä jonkun aikaa. Muista yhtään ennen vuosia, aina on nyt 8 vuotta, niin 8,5 vuotta sitten sain uudistua uskossa. Amen. Tämmöistä. Amen. Siinä oli lyhyesti mun todistus. Siunausta kaikille. Amen. Hei, mä sanon vielä äkkiä. Ensi kesällä on tulossa lastenleiri ja jos oot kiinnostunut siellä palvelemaan tai sulla on ala-asteikäisiä lapsia, niin pistä korvantaa, jos on kesä-heinäkuun vaihteessa olevana viikonloppuna, niin joko mua tai sitten tuolla takana Tuija tai oikeastaan ketä vaan tässä turivissä, niin osaa ohjata sut. Jos oot uskossa ja haluat palvella ja tämmöisessä työssä olla mukana, niin semmoinen vielä. Amen. Olkaa hyvä. Oh.
Terve kaikille ja kuuluuko sinä taakse? Joo. Mulle sanottiin, että 5 minuuttia turhat lätinät pois. Kiitän vain Jeesusta sillä hyvä. Eräs tukikaus oli kerran ongelma, kun se oli sotilaspastori ja se vaan puhui Jeesuksesta ja se ei niin komentoi, ei tykännyt sitten hyvää. Ja se päämajasta tilasi porukka paikalle, että pistetään se kuriin. Ja se tuli siis ylinjohtaja ja sanoi, että se oli virossa, että 40 vuotta täällä kiellettiin, vai 50 vuotta täällä kiellettiin Jeesuksesta puhuminen. Seuraavat 50 vuotta puhutaan niin paljon kuin pystytään. Sen jälkeen katsotaan sopiva määrä. Amen. Sama itsellä ensimmäiset 40 vuotta mä kielsin Jeesuksen täysin omasta elämästä. Mä oon syntynyt Virossa, Maito on nimeni. Ja sitten oli tasa 6 vuotta, kun sain antaa elämäni Jeesuksella. Ja sen jälkeen Jeesus on ollut palavana sydämellä. Meillä on maatila ja jos traktorista menee jotain katkiin, niin vaimo on se, kuka soittaa korjaamalla. Mä en pysty puhumaan vierellä ihmisellä, mutta jos pitää puhua Jeesuksesta, kun sitten todistus tulee ja menee se välillä pitämäkin kuin 5 minuuttia. Tosiaan mä olin päässyt eroon viinasta, tupakkasta, hooraamisesta, kaikista omaa tahtovoimia. Noin 8 vuotta sitten. Tämän viinasta jo Jumala vapautti parikymmentä vuotta sitten, kun muutin Suomeen ja asumaan ja porukkat jäi sinne Viroon ja tupakkasta vapautuin täällä tahtovoima-alueella ja kaikki muut riippuvuudet niin kuin jäi. Ja mä olin menossa naimisiin. 3 viikkoa oli äihin aika ja mä tekin itsemurhan suunnitelmia. Mä olin niin synkkä ja niin tyhjä sisältö ja niin kauhean kuoleman pelko, että mä en pystynyt sitä käsittää eikä ymmärtää. Mä luulen, että helpompi on jättää tämä maailma, että sillä niinku se kaikki selviää. Mutta samassa se kuoleman pelko oli niin kuvaamaton, vaikea tuska, että en pystynyt myös laittaa kättä niinku itseasiassa, että olisi tehnyt sen. Ja veli tänään puhui. Sitten hän lähetti mulle kokouksen kutsua, herätyskokous Turussa, ja mä olin sitten, mä olen nyt pilkannut ihmisiä niin pitkään ja uskovaisia, kun mä pitin sitä aina heikkouden merkinä, mä sitten käyn kerran katsomassa, mitä se sitten niin semmoista on nyt. Tämä laulu, mitä toiseksi lauletti täällä, mä olen varma, että se lauletti siinä iltana, kun oli herätyskokous. Mä nousin pystykäytävällä ja menisin, että mä lähden tästä, että hämän tuu enää ikinä tällaisia. Mutta mä en pystynyt. Mä seison kesken käytävä ja silloin oli Rahkonen, eli pastorina. Ja hän tuli ja laski kädet ja sitten tuli Toni ja ne rukoivat mun puolesta sen käytävällä. Ja mä murruin siihen paikkaan. Mä pelkäsin ihan hirveästi. Mä luulin, että mä sekoan siihen, mutta se vapautuminen, mitä koin siinä hetkessä, kaikki mun pelot, kaikki se syntin taakka, se otettiin pois. En mä silloin edes ymmärtänyt, mitä se synti on. En mä tiennyt Jeesuksesta mitään. Mutta mä koin vapautumisen tästä turhan päiväisestä semmoisesta taakasta. Jeesus oli mulle niin vieras ennen sitä, että uskon tulon jälkeenkin ensimmäiset kuukaudet oli vaikea sanoa sanaa Jeesus. En pystynyt sanomaan sitä. Jotenkin niin kuin hävetti. Mutta Jeesus tuli koko ajan rakkaammaksi. Se rakkaus niin kuin täytti sen sydämen. Elämällä tuli tarkoitus. 5 vuotta sen jälkeen, kun olin tullut usko, olin Venäjän kurssilla. Se oli painos koulussa. Se oli semmoinen. Mä annettiin kysymyksiä yleensä, että mitä on elämässä tärkeää. Siellä oli harrastukset, avioliitto, urheilu, lapset. Ja sitten oli, no niin kuin mä laitan uskontoa. Mä laitan sen, että uskontoa. Ja opettaja sitten luki niitä katteleja. Ja se oikein niin kuin kiivastui. Miten niin? Että miten usko minä kaiken muun etelä? Mä sanoin, että ilman tätä uskoa Jeesuksen ei olisi yhtäkään seuraavista pisteistä mun elämässä. Aamen. Se Jeesus on se, mitä annaa kaiken muukin siihen. Kiitos Herra.
Että ei tämä nyt olisi sitä turhan päivästä lätinä, mulla on yksi raamattupaikka. Tämä on roomalaiskirja, ja tämä on ihan puhelimeen laitettu. Se oli se, mitä mut sai kiukkuseksi ennen uskon tuloa. Roomalaiskirja 14.7. Sillä ei kukaan meistä elä itsellensä, eikä kukaan kuole itsellensä. Jos me elämme, niin elämme Herralle. Jos kuolemme, niin kuolemme Herralle. Sen tähden elimme tai kuolimme, niin me olemme Herran omat. Säkki, kun sä tänään tulit tänne ja luulet, että mä menen käymään katsomassa, mitä täällä oikein touhuta. Herra sun tänne veti. Siunosta kaikille. Otetaan tähän. Kiitos Herralle. Kiitos. Tämä on väkevää. Yksi laulu, jonka jälkeen sitten Suvi on luvannut todistaa, miten hän on tullut uskoa Jeesukseen. Ja Suvi laulaa myös yhden oman laulun. Suvin yhden oman laulun jälkeen Joonatan tulee kertoa, miten hän on saanut tulla uskoa Jeesukseen. No joo, tässä kohtaa voisi mennä pyhäkoululaiset, pienet pampiinoiset, Elsan kanssa. Herra, siunatkoon pyhäkoulu. Amen. Oh.
iltaa kaikille. Minä Suvi ja lupasin kanssa kertoa, miten on saanut tulla uskoon. Olen syntynyt tavalliseen suomalaiseen perheeseen. Vanhemmat ei ollut uskossa, mutta kun olin 9-vuotias, niin ensin mun isä tuli uskoon ja sitten aika pian sen jälkeen äiti tuli uskoon. Ja sitten meidän perheen elämä aika paljon muuttui sen jälkeen, että alettiin käymään kokouksissa. Ja leireillä ja konferensseissa, paljon hengellisissä tilaisuuksissa. Ja sitten sitä jatkui vuosia, ja sitten mä tulin siihen ikään, että sain alkaa käymään nuorten illoissa. Ja sitten täällä Evästorpalla oli yksi nuorten ilta, missä mä olin. Ja siinä nuorten illassa mä jotenkin ymmärsin että laulujen näiden aikana Pyhä Henki vaikutti. Mä ymmärsin sen, että vaikka mun vanhemmat on uskossa ja mä en juo enkä käytä päihteitä tai niinku silleen, että aika niinku vois moni uskoa, että oon uskossa, kun käyn näissä tilaisuuksissa ja nuorten illoissa. Ja niin ymmärsin, että mä en oo tehnyt ikinä niinku omaa uskon ratkaisua ja siitä illasta niinku alkoi mun etsikoaika ja niin kun mä aloin rukoilemaan iltaisin ja sitten mulla tuli kuoleman pelko. Mä paljon mietin iltaisin, että mihin mä joudun, kun mä kuolen. Ja sitä jatkui puolisen vuotta ja sitten tuli kesä ja semmoinen lastenleiri. Ja siellä oli semmoinen iltahetki ja istuin siinä penkissä. Ja sitten mä koin sinä iltana, että mun on tehtävä ratkaisu. Että haluanko mä lähteä seuraamaan Jeesusta vai en. Ja mä siinä niinku ymmärsin, että et halusin mä lähteä seuraamaan Jeesusta, se on valinta. Ja että mä en halua lähteä seuraamaan Jeesusta, se on valinta. Et mulla ei ollut semmoista, mulla oli kaksi vaihtoehtoa. Että jos mä en anna elämän Jeesukselle, niin sit mä päätän, että mä en anna. Ja sitä mä kamppailin niin sit siinä penkissä ja kiitos Herralle pääsin siitä ylös ja menin rukoiltavaksi ja sain antaa elämäni Jeesukselle ja siinä hetkessä en kokenut mitään erityistä, mutta sitten kun mä lähdin siitä, niin kaikki se niin kuin synnin tunto ja se kuoleman pelko oli pois ja niin kuin, oli valtava ilo ja Herra on pitänyt huolta siitä päivästä lähtien ja sitten jossain kohtaa mä aloin saamaan niinku hengellisiä lauluja, aloin kirjoittamaan, mutta sitten mä niinku itse jotenkin päätin, että tai silleen, että en uskaltanut niitä jakaa ja sitten pikkuhiljaa sitten en enää kirjoitellut niitä, siinä meni useampi vuosi. Nyt on sitten viime vuonna tai edellisvuonna Herra alkoi taas antaa hengellisiä lauluja ja tai sain uudistua niinku siinä ja sen jälkeen Herra alkoi antaa hengellisiä lauluja ja yhden laulan tässä, se on tuolta Luukkaan evankeliumin 14. luvusta yksi vertaus, minkä Jeesus kertoo, on tässä laulussa. Thank you.
todella kaunis. Se on tosi hyvin kouluja saanut sulle. Iltaa kaikille. Iltaa. Joo, mä oon Joonata ja mä oon ihan uskovasta perheestä kotosin ja kuitenkin sitten itse tulin, mä oon 26-vuotias ja tulin 4,5 vuotta sitten itse uskoon. Ja lapsuus oli silleen hyvässä kodissa, että kun mulla oli just niinku uskovat vanhemmat ja kävin niinku seurakunnassa nuorena silleen, mutta ehkä sitten siinä teiniässä joskus 15-vuotiaana tai suurin piirtein siinä iässä, niin sitten lopetin oikeastaan seurakunnassa käymisen ja ei niinku kiinnostunut ne asiat niinku yhtään millään tavalla. Ja mä myöskin niinku siinä kohtaa mä huomasin, että kun mä katsoin niinku muiden ihmisten, niinku muiden uskovaisten ihmisten elämää, mä huomasin, että niinku, että mä en niinku, mä elän niinku aivan muulla tavalla kuin nämä ihmiset. Että mä en niinku ihan niinku samalla tavalla kuin kaikki niinku maalliset, niinku ei-uskovaiset ihmiset. Ja mä myöskin huomasin, että niinku, että mä niinku, mä rakastin mun omaa syntiäni, mun syntistä olemusta, niin mä rakastin niinku tehdä syntiä. Eikä se musta niinku tuntunut niin sanotusti huonolta. Mutta sitten niin kun Jumala otti mua tästä asiasta niin kun kiinni sitten, kun mä olin 22-vuotias. Ja se mua alkoi niin kun eniten just koskettamaan, kun mä niin kun katsoin muiden uskovaisten elämiä. Niin mä katsoin, että mä en niin kun elä tällä tavalla. Mietin, että jos mä tänään kuolisin, niin menisikö mä sen taivaaseen vai helvettiin. No sitten se oli itse asiassa juhannuskonferenssissa vuonna 2018. Niin silloin mä muistan, että mä rukoilin sellaisen rukouksen, että Jeesus, mä haluan elää koko elämäni sinulle. Ja se oli oikeastaan ensimmäinen kerta mun elämässäni, kun mä niin kun koko sydämestäni, kaikista mielestäni, kaikista tahdostani halusin kääntyä pois synnistäni Kristuksen puoleen ja halusin elää niin kun elämäni hänelle. Ja se oli ehkä niin kun semmoinen, mikä mä oon niin kun koskettanut paljon niin kun Raamatun kohta, kun Paavali kirjoittaa Timoteukselle, että käskymme päämäärä on rakkaus, joka tulee puhtaasta sydämestä, hyvästä omasta tunnosta. Mm. Että niin kuin se käskymme päämäärä on rakkaus, se, että me rakastettaisiin Jumalaa. Mm. Ja ainoa minkä voi saada sitten rakkauden meihin, että me rakastettaisiin Jumalaa, on yksin evankeliumin sanoma. Mm. Amen. Koska muussa tapauksessa me rakastetaan vain syntiä tätä maailmaa, kaikkea mitä tämä maailma tarjoaa. Ja ainoastaan Jumala voi vaikuttaa meistä niin, että me aloittaa rakastaa häntä ja rakastaa ihmisiä tässä maailmassa, jotta voitaisiin voittaa myös heitä Kristukselle. Mutta joo, mä muistan silloin, kun mä tulin uskoon, niin yksi asia, mikä, tai moni asia muuttui radikaalisti, mutta mulla itse asiassa meni 2 viikkoa, että mä huomasin, että mä olin uskossa. Ja se, miten mä huomasin, että mä olin uskossa, oli se, että ensinnäkin mä en enää halunnut tehdä syntiä. Mulla oli kadonnut kaikki halu tehdä syntiä ja mä aloin rakastaa Raamatun lukemista. Mä aloin rakastaa rukoilemista, mä aloin rakastaa seurakuntayhteyttä. Nämä oli ne asiat, mistä mä huomasin, että hei, nyt jotain on tapahtunut, nyt on joku muutos mun elämässä, että ennen mä vihasin Raamatun lukemista, en mä halunnut ikinä lukea Raamattua. Ei mua kiinnostunut mennä seurakuntaan, mutta yhtäkkiä mä aloin rakastaa näitä asioita. Näistä asioista tuli yhtäkkiä mulle niin se tärkein asia elämässä. Ja vielä tähän loppuun, että mä käyn tässä turhia jaanitte. Psalmista 73:1 jae. Ketä muuta minulla olisi taivaissa, ja kun sinä olet kanssani, en kaipaa mitään maan päältä. Amen. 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 Hyvä, ei ole kukaan jaaritellut yhtään turhia. Lohto vielä. On pysytty. Herra, on kuulijaisia todistajia. Niin vielä. Hei. Tuo Reepmanin Toni. En sano tonttu, mutta sano Toni. Sama henkilö. Jeesuksen nimessä. On se ilo nähdä, että te hymyilette. Tämähän on ilosanoman ilta. Olisi se kamala, jos me oltaisiin täällä ihan surullisia. Voi että. Hirveä ongelma. Olisi niin kuin oltaisiin ihan surullisia täällä. Mutta Jeesus on iloinen asia. Usko ja iankaikkisen elämän saaminen on iloinen asia. Ja se on mun poika toi Niklas. On tullut tänne. Moi. Kiitos herra. Niklas on kova puhu, ei pidä päästä sitä kauhean lähellä. Nyt otetaan 2 laulua Jeesuksen nimessä Tonille saarna laulu ja sitten Toni tulee kertoa meille evankeliumi, mitä hänellä on sydämellä. Amen. Amen. Amen.
Me vaan kiristää alku. Kaksi laulua. Onko sä vähän vilkkaalla päällä? Thank you.
on vähän hätää. Joo. Mä en kuten tiedä, että on tunteen. Nyt pitäis mennä jo. Niin mä nyt menen seisomaan tänne, niin mä tain niinku sen vain sanoja. Kiitetään Herraa aikaa ja pieni sanan paikka, niin saatte vähän verryttää lihaksia samalla. Elävä Jumala, Herra, me kiitetään sun valtavasta sanasta, Herra. Me kiitetään sun pyhästä hengestä, Herra. Ja me rukoillaan, Herra, että sä viet, Herra, meidät kaikki, kaikkien totuuteen, Herra, rukouksessa, Jeesus kallis. Anna, Herra, että me saadaan kohdata väkevä pyhä henki tänään, Jeesus kallis. Ja me rukoillaan, että sä ojennat kätes, Herra, ja näytät sun valtasuuruutees, Herra kallis. Kiitos, Jeesus, että sulla on sanoma tänään tälle joukolle. Aamen. Amen. Älkää istuko vielä, mä käsken teidän seisaa, niin saatte kuulla ihan tämmöisen lyhyen raamatun paikan sitten. Toisesta korintolaiskirjasta tämä sumo silmää. Toinen korintolaiskirje ja sieltä 6. luvusta ja alusta. Jumalan työtovereina me kehotamme teitä ottamaan vastaan Jumalan armo niin, ettei se jäisi turhaksi. Sanohan hän, että sopivalla ajalla minä olen sinua kuullut ja pelastuksen päivänä sinua auttanut. Katso, nyt on sopiva aika, nyt on pelastuksen päivä. Istukaa, olkaa hyvä. Noi Maidova tässä todisti äsken niin ja kertoi, että mä lähetin sille kutsun sinne herätyskokoukseen. Niin meillä oli kolme kutsua jäljellä, mutta jakamassa niitä, just niin kuin tämä Jari oli ja muu porukka meidän pinnattiin sitten. Myöhästyttiin. Mulla oli kolme kutsua jäljellä, mä sanoin meidän seuraavalle johtajalle Aulikselle, jonka kanssa oltiin kutsuja jakamassa, että ajattelin, jos meillä olisi valta päättää, että kenelle näitä kutsut annettaisiin, niin ja niiden jälkeen ovi suljettaisiin. Tämä maailma olisi hirveä paikka. Onneksi kaikkia kutsutaan. Johannes 3.16 sanoo, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoon hukkuisi. Kiitos. Tämä oli sokeille miehelle. Kiitos. Mä oon tosiaan Toni Renman ja Turun baptistiseurakunnasta. Siellä on vanhemmiston veljenä ja yksi pastoreista ton Roopen kanssa, minä Roope hävisi tuolla, niin opiskeltiin tuolla Raamatun instituutissa 2019 ja mä valmistuin sitä vähän myöhemmin kuin muut. 2020 menisin kesäkuun aikana kuolla 2 kertaa. Olin äärimmäisen vakavassa onnettomuudessa ja sitten vielä sen 2 viikkoa sen jälkeen menisin sydänkohtaukseen ja kuolen kotiin sohvalle. Ja Jumalalle sanoin, että sama minne viet ja minne lähetät, niin sinne mä menen. Ja se sana, mitä mä tänään haluan teille jakaa, tää on täältä Johanneksen evankeliumin 4. luvusta. Mulla on niin voimakas ääni, että mä laitan sitä vähän kauemmaksi, ettei mun tarvitse alkaa viheltämään. Mutta katsotaan äkkiä kelloa, kun Jari lupasi hakea mun korvasta pohjaa, että mä oon ihan kauan. Mä oon tämmönen vähän pitempi sananen kaveri. Eli Johanneksen evankeliumin 4. luku, tää on ihan tosi tuttu raamatun paikka. Mä luen tästä vähän matkaa. Ja kun Jeesus sai tietää fariseuksen puulleen, että hän teki opetuslapsia ja kastoi useammin kuin Johannes. Tosin Jeesus ei itse kastanut, vaan hänen opetuslapsensa. Hän lähti Juudeasta, meni Galileaan.
ja hän oli kuljettava Samarian kautta, niin hän tuli Syykkär-nimisen Samarian kaupunkiin. Sen lähellä sitä maa-aluetta, jonka Jaakob oli antanut pojalleen Joosefille. Ja siellä oli Jaakobin kaivo. Ja koska Jeesus oli matkasta väsynyt, hän istui kaivolle ja oli noin 6 tunti. Ja eräs samarialainen nainen tuli ammentamaan vettä. Ja Jeesus sanoi hänelle, anna minulle juotavaa. Hänen opetuslapsensa olivat näet menneet kaupunkiin ostamaan ruokaa. Ja samarialainen nainen sanoi hänelle, kuinka sinä, joka olet juutalainen, voi pyytää juotavaa minulta, samarialaiselta naiselta. Juutalaiset eivät nimittäin ole missään tekemisissä samarialaisten kanssa. Ja Jeesus vastasi hänelle, jos sinä tuntisit Jumalan lahjan ja hänet, joka sanoo sinulle, anna minulle juotavaa, niin sinä pyytäisit häneltä ja hän antaisi sinulle elävää vettä. Ja nainen sanoi Jeesukselle, eihän sinulla ole edes ammennusastiaa ja kaivo on syvä. Mistä sitten tietäisit? Mistä sitten saisit elävää vettä? Etkä sinä ole suurempi kuin isämme Jaakob, joka antoi meille tämän kaivon. Ja hän sanoi, eikö hän joi siitä itse ja samoin hänen poikansa ja karjansa. Ja Jeesus vastasi hänelle, jokainen joka juo tätä vettä tulee uudelleen janoiseksi. Mutta joka juo sitä vettä, minkä minä hänelle annan, sille ei ikinä tule jano. Siitä vedestä, jonka minä annan, tulee hänelle hänessä lähde, joka kumppuaa ihan kaikista elämää. Ja nainen sanoi hänelle, anna minulle vettä, sitä vettä, ettei minun tulisi jano, ettei minun tarvitsisi käydä täällä ammentamassa. Ja Jeesus sanoi hänelle, mene, kutsu miehesi ja tule tänne. Nainen vastasi, ei minulla ole miestä. Jeesus sanoi hänelle, oikein puhuit sanoessasi, minulla ei ole miestä. Aamen. Aamen. Me tullaan jokainen aina jossakin elämänvaiheessa. Mä uskallan sanoa näin, jokainen ihminen tulee jossain elämänvaiheessa siihen pisteeseen, että joku tuo sille elämään Jumalan sanaa. Tai esimerkiksi kutsuu. Tämä nainen, joka tuli, sillä oli 5 miestä ollut ja se piti toisen miestä vielä silläkin hetkellä. Mä olin 17 tai 16, mä en muista, 16-17-vuotias. Me käveltiin Vaasassa, semmoista jos joku tietää Vaasassa Hietsun rannan, niin sieltä menee semmoinen iso kaarisilta yli. Ja me laulettiin Glamourian laulua, että huittais kävellä pitkin siltaa kohti Hietsun rantaa. Meillä oli pussikalia mukana. Ja laulettiin sitä laulua. Ja sieltä tuli yksi nainen, niin kuin Jari ja nämä, jotka olivat tänään evankeliumassa. Ja sanoi meille, pysäytti meitä ja sanoi, että tiedättekö te pojat, että Jeesus tulee kohta. Muut alkoi vitsailemaan siinä ja pelleilemään, että joo, Jeesus tulee, että ota koppia, ala leikkimään, että ottaa kiinni jotain. Ja siis se nainen katsoi mua tiukkaan ja sanoi, että jos sä jatkat tällä tiellä, samalla tiellä niitä sun isäsi askeleita, niin sä tulet kohtaamaan samat demonit, mitä se on kohtaan. Ja mun kaverit alkoi nauramaan ja pilkkaamaan tätä naista, mutta mua se kosketti syvältä. Koska mä tiesin ja ymmärsin, että se ei voinut mistään tuntea, kun se oli koskaan nähnyt se ihminen mua. Se ei tiennyt mun isästä mitään. Mä oon tosiaan Kokkolasta kotoisin muuttanut 1999 Turkuun. Mun isä tuli vankilassa uskoon. Mun äiti tuli myöhemmin sitten uskoon. Kokkolassa oli valtava herätys. Mun isä tuli ennen uskon tulossa, kun se joutui sitten, se oli koko pienen ikänsä tai nuoruudesta asti ollut vankilassa. Eskola Olavin oikein hyviä ystäviä ja samaan aikaan viettänyt siellä aikaansa. Ja se tuli kerran katsomaan meitä lapsia päissään ja mun äiti ei avannut oveen, niin se ampui oven läpi sitten siitä. Yritti saada sen oven sillä tavalla auki. Tämmöistä elämää meillä oli. Tämä nainen ei voinut tietää, minkälaista mulla on kotona. Tai minkälaista mun isäelämä on elänyt.
Se puhutteli mua, kaikki muut nautti siitä illasta, ne kuunteli hyvää musiikkia siellä. Ja mua korvesi täältä sisältä sen. Jos mä olisin sinä päivänä, niin me Auliksen kanssa siinä, kun me lähetettiin sitten, mä otin valokuvaa ja lähetin Maidolle tuon paikan Raamatusta, se oli se kutsu, missä oli tämä toinen korintolaiskirja 6. luku. Ja Maito tuli sinä päivänä, kiitos Jumalalle, siihen kokoukseen, jossa sä antaa elämänsä Jeesukselle. Jos mä olisin ymmärtänyt, sinä päivänä, kun Jumala lähetti tämän naisen pysähtymään. Koska se sai aikaa murheen mun elämässä. Raamattu sanoi, että Jumalan mielenmukainen murhe saa aikaan parannusta. Ja parannusta on saarnattava syntien anteeksi antamiseksi. Mä en ymmärtänyt sitä silloin. Mä ajattelin, että mä hukutan kaiken sen tuskan. Mä, kun me oltiin pienestä paikkakunnalta Kokkolasta kotosi, uskovainen perhe. Ne oli oikein voimakkaasti, mun äiti varsinkin teki pyhäkoulutyötä ja leirityötä oikein voimakkaasti. Mä kiusattiin uskon tähden ja mä joskus halusin jättää pois sen. Mä 9-vuotiaana Olavi Eskola siunas mut taivastielle. Ja sitä aika meni, mua kiusattiin tosi voimakkaasti koulussa ja mä ajattelin, että mä en halua tämmöistä elämää. Mä halusin olla kaikkein pahin. Sitten siihen alkoholin mukaan tuli huumeet ja mä halusin olla kovaa. Mä kannoin asetta aina mukana. Mulla oli farkkuliivi päällä ja mulla oli katkaistu haulikko taitettuna tuossa. Ja mä en välittänyt yhtään kukaan näkiä. Mä kävelin kaikkea päin, että jos joku olisi halunnut haastaa riitaa mun kanssa. Ja yksi kerta sitten mä pysäytin jonkun auton ja otin väkisin kyyliin ja käskin ne viedä mut yhdelle kämpälle ja sanoisin niille, että nyt on parempi vaan kuskata mut sinne. Mä olin ihan sekaisin. Mä en tiedä, miten mä pääsin sinne sisälle sinne asuntoon. Tällä naisella, jonka kämppään me mentiin, siellä oli muitakin kavereita. Siellä oli 2 koiraa ja kun mä tulin sisälle, ne yleensä tykkäsi musta hirveästi ne koirat. Kun mä tulin sinne sisälle, niin ne lähti peruuttamaan taaksepäin ja löi hännän koipien päälle ja alkoi vinkumaan. Ja mä rojahin siihen sohvalle ja sen jälkeen mä en tiennyt enää mitään, tai sängyllä. Mä jouduin hallusinaatioihin ja semmoisen maailmaan, niin kukaan ei halua mennä. Mä olin niin kuin semmoisessa syvässä kuilussa, missä veetti mua koko ajan sinne syvemmälle. Ja ne oli semmoisia niin kuin kuoleman henkilöitä, jotka repii mua alaspäin. Ja mä yritin saada itteeni ylöspäin, mä yritin huutaa apua. Ja mä näin kumminkin silleen huonosti, että mun kaverit oli siinä lähellä ja mä yritin huutaa, että apua, auttakaa mua. Ja mun äänet puheet tuli niin kuin mongeruksena ulos. Ja nämä mun kaverit luuli, että mä manaan. Me oltiin sen verran kovia poikia, niin tietenkin me oltiin hankittu musta raamattu ja haluttiin elää semmoista elämää, että jokainen näkisi meistä, mitä me ollaan. Ja me saataisiin arvostusta ja pelkoa ympärillä aikaa. Mulla oli tänne takapuolelle asti pitkät hiukset ja mä olin huomattavasti skrodeempi. Mä oon nyt tämmönen pikkuinen puistunut kaveri, mutta silloin mä olin isompi mies. Ja mut näitä ystävät pelkäs. Mä olin kumminkin puhunut niille uskon asioista ja tästä maailmasta, mitä mä sain nähdä itse, minkä keskellä mä sain elää. Ja niillä leireillä, te kun lauloitte tuossa tuon niin kuin vuoret nää lauluun ja tuo Jeesus, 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 niin tuli ihan, me laulettiin sitä tuota vuoret nää laulua todella paljon nuorten leirillä. Ja kerran niin Jeesus oli 12-13-vuotias, vei mut ilmestyksiin siellä, kun mä olin täyttynyt Pyhällä Hengellä, missä Jumala näytti mulle, että mä saarnaan. Ja mulla on musta raamattu kädessä. Mä ajattelin, että musta ei tule ikinä saarnan miestä, kun mulla on niin paha lukihäiriö. Ja mä oon muutenkin tämmönen kaveri. Mutta Jumala vei eteenpäin. Siellä kämpällä ollessa sitten
niille tuli pelko päälle. Ne yritti pitää mua paikalla ja sitten yksi oli keksinyt sen, että rukoillaan. Ne ei osannut rukoilla mitään, niin ne rukoili levolle laskeluja. Ja sitten se yksi Tomi, joka oli mun ystäväni, se oli kuullut mun sanomaan, että tässä kirjassa on voima. Ei ne tiennyt, että mitä ne tekee, niin ne aloitti lukemaan täältä alusta, että alussa Jumala loi taivaan ja maa, ja maa oli autio ja tyhjä. Mutta kun ystävät, se ei ole kiinni siitä, että mitä me yritetään löytää Raamatusta, vaan kyse siitä, että tämä on Jumalan voima. Ja joka kerta, kun ne rukoili tai luki sitä sanaa, niin mä aloin näkemään semmoisen valon sieltä tunnelin päästä. Ja vihdoin ja viimein mä sain pääni lähelle sitä tunneliaukkoa ja mä yritin saada päätäni ulos sieltä tunnelin päästä. Mun äiti oli herätetty yöllä rukoilemaan. Jumala herätti sen rukoilemaan ja huutamaan mun puolesta. Mä sain pääni ulos sieltä aukosta niin, että mä koin niin, että mulla on pää tämmöisen mustan kalvon yläpuolella ja silloin mä huusin, että Jeesus auta ja silloin mut heitettiin ulos sieltä tunnelista. Mulla oli valtava viha sisällä, mä vihasin kaikkea. Mä olin valmis tappamaan ihmiset sen takia, että mulla oli niin kauhea viha. Mä yritin turruttaa sitä kaikkien mahdolliseen, että mä olisin päässyt pois sitä, mutta mä tiesin, että mulla oli se nuoren pojan usko. Ja ne hetket, kun mä olin saanut olla lähellä Jumalaa, ne veti mua niin voimakkaasti, että on jotain, niin kuin tässä laulettiin, on nyt jotain, joka on paljon parempaa. Mä menin siitä kotia, siitä meni jonkun aikaa, mä en pysty näitä aikoja sanoa, mun elämä oli niin sumua silloin. Täällä on ihmisiä, jotka tietää, mitä on siinä elää. Mä menin kotiin ja mä pelkäsin, mä ahdistin. Mä menin kotiin ja mä sanoin äiti, että mä juoksen tätä enää. Jos mun elämässä ei ole mitään muuta kuin tätä, niin mä enemmän päätän päiväni. Ja siinä mä sain polvistua mun äidin kanssa. Mun makuuhuoneen sängyn reunalle. Ja mun äiti sai julistaa mun synnit anteeksi annetuksi. Ja mä sain aloittaa taivastien. Se ei ollut helppoa, se ei todellakaan ollut helppoa mulle. Mutta siinä hetkessä Jumala vapautti mut huumeista, se vapautti mut alkoholista. Mun luonteesta se ei ole vieläkään vapauttanut. Mä oon pikkuhiljaa päässyt kasvamaan Kristukseen. Että se sekunnin sulake on tullut jo 5 sekunnin mittaisesti. Oltiin evankeliumassa, niin kuin toi Jari on tänään tätä porukkaa repimässä. Oltiin kanssa sitten nuorten porukassa evankeliumassa ja joku tuli siellä sitten haistattelemaan meille ja pukkimaan. Mä sanoin, että älä viitti töniä mua. Ja sitten se tietenkin innostui siitä enemmän, se läppäs mua naamalle ja mä ajattelin, että kerta kaikkiaan. Pitää mun vielä kääntää toinen poski. Sitten se nosti käymään heti löi sen siitä maahan ja sanoi, että älä ikinä tee sitä. Meni vielä sen päälle ja mä ajattelin, että mä lyön sen naamaa siihen katuun. Mutta siinä Jumala ilmestyi mun elämään ja sanoi, että toli sun ei tarvitse olla enää tämmöinen. Ja sä et saa aina olla tämmöinen. Paavali sanoi, että ei meidän palvelutyötä missään kohdin moitittaisi. Mä lähdin itkeä pois siitä. Mä häpeisin itteeni. Mä ajattelin, musta ei tule koskaan Jumalan palvelija. Mulla on liian huonot hermot. Mä oon liian äkkipikainen kaveri. Ja mä pelkäsin itteeni. Ja sen jälkeen mulla alkoi pelottamaan ne kaikki, kenelle mä oon tehnyt pahaa. Mä rukoilin Jumalaa, että vapauta Herra mut kaikesta näistä taakoista. Että anna mun kokea se, minkä sä oot sanonut, että rauhasi minä annan teille. Minä en anna niin kuin maailma. Teistä monet tietää, minkälaista on yrittää maailman rauhaa saa aikaan. Se ei auta yhtään mitään.
tämä nainen, joka oli syykkäri kaivolla, Jeesus sanoi, että älä puhu tästä mitään, että kenet sä oot nähnyt, kun se tunnisti sen Messiaksi. Siitä tuli evankelista. Se lähti heti kertomaan kaikille, että tulkaa. Koska se rakkaus täällä sisällä ei saa olla pysymään meitä vaiti. Sitten kävi semmoinen, että mulla tippui 50 kiloa puolessa vuodessa paino ja mä menetin kaikki voimani. Musta tuli äärimmäisen heikko mies, niin Jumala teki sen ihme, että mä en enää pystynyt turvautumaan omaan voimaan, niin on pitänyt sen jälkeen turvautua Herran voimaan. Mutta se, mä haluan sanoa teille uskovaisten äidit ja isät, kun te rukoilette teidän lastenne puolesta, sillä on äärimmäisen suuri merkitys. Ei mun äiti koskaan ajatellut, kun se rukoili mun puolesta, että musta tulee saarnamies tai että musta tulee vanhemmistoveli. Se ajattelee, että kun Jumala tois mut sieltä liejusta pois. Ja tänä päivänä mä saan olla uusi luomus Kristuksessa. Tänä päivänä sinä, joka oot pakoillut ja karannut sitä Jumalan kutsua, niin mä sanon sulle, tänään on päivä, jolloin Herra haluaa kohdata sua. Tänä päivänä on jonkun ihmisen aika jättää se mennyt elämä taakse. Ja ottaa askel kohti sitä, mitä Jumala tulee tekemään. Mä olin sössinyt ihan kaiken. Mä olin pilannut koko elämäni. Mä olin nuori mies, joku 24-vuotias. Mä olin kaiken menettänyt. Mulla oli velkaa ihan järjettömät määrät. Tänä päivänä mä saan nauttia kaikesta siitä, mitä Herra on mulle antanut. Vaikka tuun oman, täällä muutamat tietää, minkälaista myrskystä tulee tähän paikkaan. Mutta aina, jos Jumala kutsuu vetämään, niin mä oon valmis puhumaan siitä, että on oikeasti joku toivo, mihin mitä koskaan maailma ei voi antaa. Meidän tehtävä on viedä kaikki ihmiset Pyhän Hengen juureen, niin kuin tämä nainen pääsi Jeesuksen luokse. Jeesus haluaa jokaista henkilökohtaisesti kohdata. Sen takia opetuslapset oli laitettu pois siitä, että Jeesuksella oli aikaa tälle naiselle. Voi kerta kaikkiaan, kuinka on taivaallista, kun saa olla Herran kanssa ja kulkea sitä matkaa. Mä voin luvata teille, että sä et koskaan tule katumaan sitä. Job 36 ja 18 sanoo, että älköön tuskia se polte salliko sinua pilkata. Älköön kutsumuksesi hinta salle tai anna sinun eksyä. Joskus se hinta on tosi kova. Mä oon sanonut monelle, että kun ihmiset tulee tekemään parannusta, että kumpaan sä teet? Haetko sä parannusta synneistä vai synnin seurauksesta? Nimittäin synnin seuraukseen me ei voida tehdä mitään. Mutta synni Jumala on sovittanut. Kerran Golgatalla, kun Jeesus meni. Ennen sitä Getsemanessa, sen päälle laskettiin kaikki, koko ihmiskunnan synti. Ja kun se huusi Golgatalta, että se on täytetty, niin se oli täytetty mun elämässä. Meidän leirillä semmoinen Nikkasen Mirja oli valtavan hyvä piirtämään. Ja se oli piirtänyt ristin, missä oli Jeesus ristiinnaulittuna. Ja siihen loisti valtava kirkkaus. Ja se varjo teki kuninkaan sinne taakse. Tämä on oikeasti ystäväni. Aina kun mä olin matkoillani, mä muistin sen kuvan. Kerran kuningas on astuma tänne. Se on suurta, kun saa olla siinä joukossa, jotka on pelastettu. Aamen. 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 Me ollaan kuullut tänään, mitä Jeesus haluaa tehdä ja mitä Jeesus voi sun elämässä tehdä. Ja nyt lauluryhmä tulee tänne laulamaan. Ja nyt näiden laulujen aikana on varattu sulle aikaa, että sä voit tulla tänne Toniin ja myös seurakuntamme vanhemmistoon täällä ja esirukouspalvelijoita, jotka
tulee sun kanssasi tänne istumaan ja polvistumaan, jos sä haluat. Ja sun kanssa tullaan juttelemaan ja sun puolesta rukoillaan. Ja niin kuin Raamatun jakeet luettiin, että tänään on se pelastuksen päivä. Tänään on nyt oikea hetki. Anna elämäsi Jeesukselle. Tuu kuulumaan tähän pelastettujen joukkoon. Nyt näiden laulujen aikana niin voit lähteä kävelemään tänne. Voitko palveluripustolla laittaa äkkiä penkit tänne?